Nyt me tarvitaan seuraavaa askelta varten sellainen tilanne, että me teemme niin kuin lauloimme, että Ja järgmise sammu jaoks me vajame seda, et me teeks nii, nagu me just laulsime. rukoillaan nyt yhdessä. Mä rukoilen meidän kaikkien puolesta. Ja palvetamme nyt koos. Ma palvetan meie kõikide eest. Kiitos Herra, että me saamme tuoda koko elämämme sinulle. Issand, tänu sulle, et me saame kogu oma elu tuua sinule. Me tuomme voitot ja tappiot. Me toome võidud ja kaotused. Ne asiat, joista me iloitsemme. Need asjad, millest tunneme rõõmu. Jopa ne, joita me häpeämme. Ka need asjad, mida me häbeneme. Tässä on Herra kaikki. Siin on issand kõik. Ota ja puhdista. Võta ja puhasta. Anna anteeksi. Anna andeks. Anna meille voimaa aloittaa alusta juuri nyt. Anna meille jõudu alustada algusest just nüüd. Herra, me uskalletaan rukoilla tätä, koska sinä olet tässä. Ja Jumal, me julgeme seda paluda, kuna sina ise oled siin. Kiitos Jeesus, että sinä kosketat meitä ihmisiä täällä. Tänu Jeesus, et sina puudutad meid inimesi siin. Vapautat ja armahdat. Vabastad ja annad armu. Kiitos Jeesus, että sinä olet olemassa ja läsnä. Tänu Jeesus, et sa oled olemas ja sa oled lähedal. Isän ja pojan ja pyhän hengen nimessä. Aamen. Isa ja poja ja püha vaimu nimel. Aamen. Nyt kun me lähdemme rakentamaan tämmöistä yhteisöä tai elämään tätä elämää, Nyt kui me hakkame ehitama justkui seda elu, niin ensimmäinen askel, mitä kuka tahansa meistä voi tehdä, siis esimene samm, mida kes iganes meist võib teha, varsinkin nyt kun kaikki on juuri annettu Herralle, kaikki taakat ja kaikki lastit, ja eriti just nüüd, kui kõik on antud issandale, kõik koormad, mida me kandsime. nimittäin Jeesus antaa meille ohjeen. Nimelt Jeesus annab meile juhtnööri. Oikeasti Herra on antanut meille vain 2 käskyä koko elämänsä aikana. Õigupoolest issand on andnud meile 2 käsku kogu oma elu aja. Ja tämä ensimmäinen on nyt Markuksen evankeliumissa. Markus 12. Ja see esimene neist on Markuse evangeeliumis. Markuse evangeeliumi 12. peatükk. Ja 30 ja 31. 30 ja 31. Lue vaan. Ja armasta issandat, oma Jumalat, kogu oma südamega ja kogu oma hingega ja kogu oma mõistusega ja kogu oma jõuga. Teine on see, armasta oma ligimest nagu iseennast. Mingit muud neist suuremat käsku ei ole. Jumalan valtakunnan kannalta on tärkeää se, että me voimme rakastaa. Jumala riigi seisukohalt on tähtis see, et me saame armastada. Herra on sanonut meille, että rakastakaa Jumalaa. Ja Jeesus on öelnud meile, armastage Jumalat. Sitten hän on sanonut, että rakastakaa lähimmäistänne. Ja siis ta on öelnud, armastage oma ligimest. Ja sitten sä saatat ajatella, no kuka on mun lähimmäinen? Ja siis me võib-olla hakkame mõtlema, et kes on mu ligimene. Jos et sä tiedä sitä, Kui sa veel seda ei tea, Jeesuksen ohjeen mukaan rakasta vihollistasi. siis Jeesuse juhtnööride järgi sa pead armastama oma vihkajat. Rakasta niitä, jotka tekee sun elämässä hankalaksi. Armasta neid, kes teevad sinu elu raskeks. Rakasta niitä, jotka ei välitä sinusta. Armasta neid, kes ei hooli sinust. Kun Herra sanoo, että mitä hyötyä siitä on, jos me rakastamme niitä, jotka meitä rakastaa. Kui Jeesus ütleb, et mis kasu veel sellest on, kui me armastame lihtsalt neid, kes meid armastavad. Mikä juttu sellainen on? Et mis asi see peaks olema? No se on ihan tavallista. Et see on ju täiesti tavaline. Mutta Herra haastaa meitä rakastamaan niitä, jotka eivät rakasta meitä. Aga Jeesus annab meile piisava ülesande armastada neid, kes meid ei armasta. Aika lailla vaikea juttu. Suhteliselt raske asi. Sitten hän antaa meille toisen haasteen tästä rakkauden maailmassa. Ja siis ta annab selles armastuse maailmas ka meile teise raske ülesande. Meille opetuslapsille, Meile jüngritele, Jeesuksen omille. Jeesus omadele, Rakastakaa toisianne. armastage teineteist. Koska siitä on seurauksia. Sest sellest järgneb tulemusi. Kun mä rakensin tätä muutama päivä sitten kotona tämän illan opetusta, Kui ma mõned päevad tagasi kodus ehitasin üles seda tänast õpetust, mä tulin juuri tähän kohtaan. siis ma jõudsin just täpselt selle koha peale. Ja mä tajusin, Herra,
minulla ei ole rakkautta. ja ma mõistsin, et Jeesus, minul ei ole armastust. Mistä mä rakastan vihollisiani? Millest ma suudaks armastada oma vaenlast? Missä mä voisin jotenkin antaa anteeksi niille, jotka mua kohtelee huonosti? Kuidas ma võiksin anda andeks neile, kes minuga ülekohtuselt käituvad? Oli jollakin tavalla pysäyttävä huomata, että ei minulla ole rakkautta. Ja mind kuidagi peatas see mõte, et minul ei olegi seda armastust. Tulee mieleen sellainen tositapaus Suomen televisiosta. Mulle tuleb meelde üks selline tõesti sündinud situatsioon Se Soome saattaa auttaa televisioonist. meitä hiukan tässä. Ja võib-olla see aitab meid natuke mõista. Siinä haastateltiin ortodoksipappia. Oli intervjuu televiisoris ja seal oli ortodoksi kiriku pastor. Toimittaja sanoi tälle papille, että nyt voit sanoa Suomen kansalle, mitä ikinä haluat. Ja see toimetaja ütles sellele vaimulikule, et nüüd sa saad öelda Soome rahvale, mida iganes sa tahad öelda. Pappi oli hetken hiljaa See pastor oli hetke vait. ja antoi ohjeen, jonka mä annan nyt teille. Ja siis ta andis ühe juhise, mille ma annan nüüd teile. Tässä kohdassa ja itselleni ja teille, Nii iseendale kui ka teile, jos ei ole rakkautta. et kui ei ole armastust, Sitten se pappi sanoi seuraavat sanat. siis see vaimulik ütles järgmised sõnad. Avaa ovi ja mene parvekkeelle. Tee lahti uks ja mine rõdule. Katso ylös taivaalle Vaata üles taevasse ja sano, ja ütle, Kristus armahda, Kristus armahda, Kristus armahda. Issand, ole armuline, Issand, ole armuline, Issand, ole armuline. Laita ovi kiinni ja tule sisälle. Pane uks kinni ja mine tuppa tagasi. Tämä oli se, mitä ortodoksipappi neuvoi Suomen kansalle. Ja see oli see nõuanne, mille ortodoksi vaimulik jättis Soome rahvale. Tässä meille uskovaisina ihmisinä, Siin meile usklike inimestena, kun me puhumme rakkaudesta ja me- rakastamisesta, kui me räägime armastusest ja armastamisest, meillä ei ole mitään muuta vaihtoehtoa. siis meil ei olegi mingit muud valikuvõimalust. Mistä me kaivamme sitä rakkautta jostain tuolta syövereistä? Kust kohast, millistest sügavustest me peaks enda sees kaevama välja seda armastust? Ei meillä ole sitä, jos ei se Jeesus meille sitä anna. Meil ei olegi seda, kui see Jeesus meile seda ei anna. Sen tähden meidän ainoa vaihtoehto myöskin rakkauden asiassa Ja seepärast meie ainuke valikuvariant armastuse asjus on taas turvautua Jeesukseen. on taas loota vaid Jeesusele. Roomalaiskirje 5 ja 5. Kiri roomlastele, peatükk 5 ja salm 5. Siinä sanotaan näin, että eikä toivo ole turha, sillä Jumala on vuodattanut rakkautensa meidän sydämiimme antamailla meille pyhän hengen. Siin on kirjas, aga lootus ei jäta häbisse, sest Jumala armastus on välja valatud meie südamesse püha vaimu läbi, kes meile on antud. Ei tämä rakkaus olekaan sellainen fiilisasia, vain sellainen tunneasia, See armastus ei ole ainult mingi feeling või tunne, vaan se on sitä, että kun pyhä henki tulee meihin, vaid see on see, kui püha vaim tuleb meisse. silloin kun me kerran uskomme Jeesukseen, niin pyhä henki on meissä. Kui me kord juba usume Jeesusesse, siis püha vaim on meis. Et sä voi olla Jeesukseen uskovainen, jos ei sunsa ole pyhä henkeä. Sa ei saa uskudagi Jeesusesse, kui sinus ei ole püha vaimu. Ne tulee vähän niin kuin samalla oveavauksella. Nad tulevad justkui samal hetkel, kui sa selle ukse Ja lahti silloin teed. meidän on turva siinä, että Herra itse vaikuttaa meissä sen rakkauden. Ja meie lootus ongi selles, et Jeesus ise annab meile selle armastuse. Hän auttaa ja armahtaa. Tema aitab ja on armuline. Mä haluan vakuuttaa teille vielä, otetaan hebrealaiskirje 4:14. Ma tahan seda teile veel kinnitada. Võtame kirja heebrealastele 14-16. kuni 16. Heebrealastele 4:14 kuni 16.
et meil nüüd on suur ülempreester Jeesus, Jumala poeg, kes on läbinud taevad, siis hoidkem kinni usust, mida me tunnistame. Sest meil pole niisugune ülempreester, kes ei suuda kaasa tunda meie nõrkustele, vaid selline, kes on olnud kõigiti kiusatud, nii nagu meie, ja siiski ilma patuta. Läki siis julgusega armu aujärje ette, et me halastust saaksime ja armu abiks leiaksime parajal ajal. Voiko olla suurempia lupauksia meille uskovaisille? Kas võib enam olla suuremaid lubadusi meille usklikele? On sun elämässä tilanne mikä hyvänsä? Ykskõik milline sinu elu olukord parasjagu on. Vaikka mitä olisi tuolla sisällä? Ükskõik mis su sees parasjagu toimub. Vaikka olisit uskovaisena niin kuin kuivaksi rutistettu tiskirätti. Isegi kui oled usklikuna justkui kuivaks väänatud nõudekuivatuslapp, Niin silti se Jeesus on siinä sitä varten, että taas voisi elämä olla läsnä. ja just nüüd siin on Jeesus seepärast, et taas võiks elu olla sulle avatud. Eikä se Jeesus ole sellainen, että kun on huono päivä, niin hän pakenee paikalta. Jeesus ei ole selline, et kui sul on paha päev, siis tema põgeneb ruttu sündmuskohalt, Vaan hän on läsnä, hän on paikalla, hän on siinä. vaid tema on just lähedal, ta jääb siia. Sä voit sanoa Herralle, joka on siinä sun vierellä, Jeesus, Sa võid öelda Jeesusele, kes on sinu kõrval, ei minulla ole rakkautta. minul ei ole armastust, Ei minulla ole anteeksi antamusta. minul ei ole andeks andmist, Minä tarvitsen sitä sinulta. ma vajan seda sinult. Ja Herra on valmis jakamaan, antamaan kaikkea sitä, mitä me tarvitsemme. Ja issand on valmis jagama ja andma kõike seda, mida me vajame. Mutta ei taas sitä varten, että minä olisin parempi kuin joku toinen. Aga mitte seepärast ta ei anna, et ma oleksin kuidagi parem kui keegi teine, Että mä olisin vahvempi kuin joku toinen. et ma oleksin võib-olla tugevam kui keegi teine, Vaan että mä voisin paremmin armahtaa ja rakastaa. vaid seepärast, et mina suudaksin paremini armastada. Tämä Jumalan valtakunta on kummallinen salaisuus. See Jumala riik on üks kummaline saladus. Se juttu ei olekaan siinä, että minä olisin iso ja vahva. See küsimus ei ole selles, et mina oleksin suur ja tugev, Vaan juttu onkin siinä, että miten mä voisin lähimmäistäni, vaikka Joelia auttaa olemaan suuri ja voimakas. vaid küsimus on selles, et kuidas mina võiksin aidata oma ligimesel olla suur ja tugev. Me emme uskovaisina elä itseämme varten, Me usklikena ei ela iseenda jaoks, vaan me elämme toisille, vaid me elame teiste jaoks, jotta he pääsisivät eteenpäin. et nemad pääseksid, Jotta he tietäisivät, minkälainen Jeesus et on. nemad teaksid, milline on Jeesus. Tämä on kummallinen. See on kummaline. Ja silti tämä nykyinen aika on sellainen, että minä ja minä ja minä. Siiski see tänane päev on selline, et mina ja veel kord mina. Mutta se ei ole Jumalan valtakunnan salaisuus, ei ole minä, Aga Jumala riigi saladus ei ole mina, vaan me. vaid me. Että me yhdessä voisimme päästä eteenpäin, yhdessä voisimme tehdä sen tehtävän, joka meille on annettu. Et me üheskoos suudaksime minna edasi ja üheskoos suudaksime täita seda käsku, mis meile on antud. Sitä on se 2J3. Seda tähendab see 2J3. Siinä on erityinen siunaus siinä, kun 2 tai 3 yhdessä ja siinä vielä Jeesus. Selles on eriline õnnistus, kui 2 või 3 ja seal ka veel Jeesus on koos. Ja siinä se anteeksi antamus tulee todeksi. Ja seal see andeks andmine ilmneb tõeliselt. Sitten sä vieläkin epäilet, että tuleekohan tästä nyt mitään. Sa võib-olla veelgi kahtled, et kas nüüd sellest ikka tuleb midagi välja. Otetaan sitten vielä hebrealaiskirje 9:24. Kiri heebrealastele 9 ja 24. Kristus ei läinud ju kätega tehtud kõige pühamasse paika kui tõelise paiga eelkujusse, vaid taevasse enesesse esindama meid nüüd Jumala palge ees. Mitä se Jeesus nyt sitten tekee? Mida see Jeesus nüüd siis teeb? Ja missä hän on? Ja kus ta on üldse?
Hän on Pyhän Hengensä kautta täällä, Oma Pyhä Vaimu kaudu ta on siin, koska hän lähetti Pyhän Hengen tänne. sest tema saatis Ja oma Pyhä Pyhä Henki Vaimu täällä siia. edustaa Jeesusta ja toimii niin kuin Jeesus. Ja Pyhä Vaim esindab Jeesust ja toimetab nii nagu Jeesus. Siksi me voimme kaikki erikseen ja yhtä aikaa kohdata ja olla Herran kanssa. Seepärast me võime kõik ja eri aegadel ja korraga olla issandaga koos. Mutta hänellä on toinen tehtävä, ainakin toinen tehtävä. Aga temal on ka teine eesmärk ja ülesanne. Jos se ensimmäinen tehtävä on olla sinun kanssa, Kui see esimene ülesanne oleks olla sinuga, niin toinen tehtävä, hän on Isän luona taivaassa. siis tema teine ülesanne on see, et ta on oma isa juures taevas. No mitä hän siellä tekee? No mida ta seal teeb? Katso ja ihmettele alas taivaasta vai? Vaatab taevast alla ja muudkui imestab. Ei, vaan hän Ei. puhuu meidän puolestamme Vai- Isälle. Ta räägib oma isale meie eest. Sanon esimerkin. Ma toon näite. Hän saattaa sanoa, katso nyt Isä tota Seppoa. Ta võib näiteks öelda, et isa, vaata nüüd seda Seppot. Se on ihan mahdoton, Ta on täiesti lootusetu. mutta anna sen olla. Aga palun luba tal olla. Kyllä siitä vielä tulee. Ehk temast veel tuleb midagi. Jeesus puhuu meidän puolesta Isälle. Jeesus räägib meie poolt oma isale. Jeesuksella ei ole mappi kainalossa, jossa on meidän virheet ja tekemättömät työt. Tal ei ole mitte mapid kaenlas, kus on kirjas meie vead ja tegemata tööd, Vaan hän vakuuttaa Isälle, Isä, tuokin on sellainen, jonka puolesta minä kuolin. vaid ta kinnitab oma isale, et isa, ka tema on seda väärt, et ma surin tema eest. Hän puhuu sinun puolesta Isälle taivaassa. Ta kõneleb sinu poolt oma isale taevas. Älä nyt sano, että naapurin ymmärrä, mutta minun puolesta kukaan ei voi puhua. Aga ära nüüd ütle, et okei, ma saan aru, et ta räägib mu naabri eest, aga minu eest ei saa küll keegi rääkida. Isän edessä puhuu Jeesus sinun puolestasi. Oma isa ees Jeesus räägib just sinu poolt.